Kuljetusliike Eskola Oy Kiimingistä ja toimitaan Pohjois-Pohjanmaan, Koillismaan ja Kainuun alueella ja kuljetetaan raakapuuta. Kuljetusliike Eskola työllistää suoraan noin 15 henkilöä, mutta kun lasketaan meidän yhteistyökumppanin autoilija mukaan, niin noin 50 työllistyy meidän kautta. Meidän kalusto on pääasiassa 9-akselisia, 76-tonnisia puutavaran-yhdistelmiä. Merkkikirjo on kaiken merkkisiä autoja, mutta nosturit on pääasiassa Kesla-merkkisiä. Nyt meillä on käytössä uusin nosturi on Kesla 2212Z, eli tämä uutta sarjaa. Ja tämä on meillä järjestyksessä 25. Kesla-nosturi. Kesla on valikoitunut meillä nosturimerkiksi tietysti sen laadun vuoksi, se on meidän töihin sopiva ja tietenkin se, että se on kotimainen, niin on myös tärkeä tekijä. Joo, meillä on ihan tämä perinteinen nelivipuinen ohjausjärjestelmä ja kaksipiirisellä kiinteätoottuisella hydrauliikalla. Z-nostureita meillä on käytetty nyt pari vuotta ja siinä on kyllä huomattu etuja, että siinä tuo vetoauton kuormatila saadaan hyödynnettyä täysmääräisesti, eli saadaan auton täydet painot ja sitten se nopeuttaa työtä, kun sille nosturille ei tarvitse rakentaa kolua tuonne kuormaan, kun se kuljetetaan. Ja sitten mikä se on, niin meillä on turvallisuustekijä, koska Oulun seudulla ajetaan paljon siltoja alta, matalia siltoja, niin ei tarvitse koskaan huolestua siitä, että se nosturi osuisi mihinkään siltaan tai olisi ylikorkea. Joo, meillä on hyttinostureita tällä hetkellä kaikki. Meillä ensimmäinen hyttinosturi tuli 1996 ja sen jälkeen on kaikki nosturi varustettu hytillä. Ja tämä on tämä NT-Cabin X-Vision ohjaamo. No sehän on hyvä, hiljainen, lämmin ja täytyy sanoa, että kun pitkään hyttinostureita käytetty, niin niissä on laatu parantunut vuosi vuodelta, että ne on kyllä tosi hyviä nykyään. Tämä uusi 22-sarja, niin hydrauliikka on selvästi kehittynyt. Putkitukset ja letkutukset on tehty laadukkaammin ja siinä on ehkä suurin muutos vanhaan malliin. Keslaa voi kyllä suositella. Minusta se on laadukas tuote tänä päivänä ja tuotekehitys on siinä mennyt vuosi vuodelta vaan parempaan suuntaan.